Ja, oot on nyt. Mä otan sulta ton teipin pois. Jos alat huutaa, niin mä lupaan, että sä tuu elujaan, okei? Okay. Sä huijasit mut tänne! Oikeesti jouduttu molemmat tästä linnaa. Ei haluta mitään, mut kun jutella sun kanssa. Niin. Ihan pikkuinen juttu hetki. Niin sä oot vienyt Eedin. Sä tiedät hyvin itekin, että se lähti sinne vaihtoon. Ja sä tiedät hyvin itekin, että se lähti syvästelemät ketään. Niin kuin elähti Elias Tallarikaa. No te ette näköjään tunne niitä niin hyvin. Nyt te päästätte mut tästä oikeesti pois. Musta ei ole mitään hyötyä teille. Ei tule kauppoja. Sä istut sinne niin kauan, kun sä kerrot, mitä sä oot tehnyt Heidille, Eliakselle ja Larille. Miten yhden aamupalan hakeminen voi kestää näin kauan? Se varmaan kokkaa taas pessoa Heidillä. Tästä se vaan valehteli. Lähti taas esittää mua johonkin. Siis mä en tajua, miten joku voi olla noin sekasi. Sanoppa muuta. Ei nyt masennuta. Selvästi kuuntelin sua, kun sä pystyt päästä pois täältä. Kun Marjana tulee takas, niin ollaan vaan ilkeämpiä Eidiä kohtaan. Tää koko juttu on niin pimeä. Mut ehkä Lari on silti oikeessa. Tän pitää vaan olla kauheampia mulle, niin sit se ainakin alkaa sääliä mua. Viest himoa täältä. No nimenomaan. Mä lupaan teille, että seuraava tappelu se hullu emme kyllä hävii. Sitten mä tuun pelastaa teidät. Mikä hitto siellä nyt kestää? Se lähti varmaan vingottaa sun korttia. Ja unohti, että me ollaan täällä. Tai sit se tekee tän tahallaan. Tää vaan testaa meidän sietokykyä. Sitä, että oliks mua annellu feikkaamista. Ihan sama, mitä sen hullun päässä liikkuu. No ei todellakaan oo. On mennyt pakko arvailla, että mitä se oikein miettii. Ja olla askeleen edellä. Et päästää pois täältä. Tää on kyllä totta. Jos me kuollaan tänne, mä voin kostaa sille. Mä haluan, että se mätenee vankilassa loppuelämänsä. Hoito ja ammattiapua se tarvii. Ei vaan elinkautisen. Mä hommaan sen kaltereiden taakse maksu mitä maksu. Hei. Oon eri mieltä jos haluat. Mä tiedän, että mun perhe auttaa mua. Mä haluan varmasti kostaa yhtä paljon kuin mä. Miten sä luulet, että me ikinä saadaan selville, missä pojat ja Eedi on? Me ei pikkusen kovistella tota. No, tiedä. Ehkä me ei saadakaan. Ottaisiko yksi lyönti vaikka? No mitäs tuo laukku? Siellä voisi olla jotain infoa. No katsotaanpa se vielä. No, sen kämppä voidaan ainakin penkoa. Tsekkaas toi. Mihin tämä on? No, kyllä me saadaan se itsekin selville. Sanas. Sano, käy vuokranne joku varastona. Mitä varten? No, kaikkea vanhaa tavaraa ja huonekalua. No niin, varmaan joo. Törkeä nälkä. Hyvä, kun vesit on loppu. Mä en tajua, mihin Marianna on jäänyt. En tiedä, jos sille on sattunut jotain. Kukaan ei tiedä, että me ollaan täällä. Mitä sille nyt sattuisi? Jos se on jäänyt vaikka auton alle. Me ei päästä ikinä pois täältä. Me kuollaan tänne. Ei. Me päästään pois täältä. Usko mua. Marjana tulee varmasti ihan pian takas. Ja se nyt jättäis mua pulaa.
enkä mä teitä. Mä niin toivon, että olette oikeassa. No ihan varmasti ollaan. Mä uskon, että sillä on sattunut mitään. Sergei, ootko... Marianna. Onkohan Marianna nyt oikeasti jättänyt meidät tänne? Mä en tajua, mihin se on jäänyt. Mikään kauppareissu voi kestää näin kauan. Tuossa kopis vielä katoaa ajantaju. On se edes kello. Mä sanoin. Sille on tapahtunut jotain. Eikä oo. No mistä sä sen tiedät? Se voi olla vaikka kuollut. Kukaan ei saa ikinä tietää, että me ollaan täällä. Ettei sitten oikeasti tajua. Mä saan henkeä. Kaikki on hyvin. Mä oon tässä. Mä ei yritä nyt hengittää vaan ihan rauhallisesti. Jossain tämmöisessä kämäisessä komerossa lukkojen takapirumassa. Ei ollut sillä pitkään, toivottavasti on hengissä. Pakko löytää ne. Se on vielä pari eteenpäin. Tässä nyt olisi. Kohta kaikki tietää, että mä olin Marianan suhteen oikeassa. Koita rauhoittua. Päästään pois täältä. Hei. Kuulitteko sitä? Joku saattaisi kuullut jotain. Marianna onnistui sitten taas kusettamaan. Ei täällä mitään vankeja ole pidetty. No se kyllä sanoikin koko ajan, että olisi vaan jotain huonekaluja varastoitunut. Niin, ja nauraa nyt meille räkäisesti, miten tyhmiä jätkiä me ollaan. No, ei sitä varmaan kauheasti naurata, kun se on siellä sidottuna sun kämpälässä. Mutta entä jos Lari ja Elias onkin jossain lomailla ja Heidi siellä lennoimissa? Just kun mä luulin, että mä oon löytänyt mun elämäni naisen, sit vaan häviää yhtäkkiä. Ja kohta on kadonnut kokonaan, jos me ei etsitä sitä. Mä puristan kyllä sitä Marianasta totuuden esiin, mutta sä et tuu tällä kertaa väliin. Ymmärrätkö jäämä? Nytpähän tiedät, miltä tuntuu joutua vangituksi. Hei, sun setäs yritti kuristaa mut. No voi kyynellä. Venäät saa oikein myötätuntoa meiltä. Niin just. Harmittavaa, ettei Sergei onnistunut. Ei toihan ihan kauheeta. Se varmaan säikeit. Miten sä voit säälit tota? No toisin kuin Sergei, niin Marianna sentään välittää muiden hyvinvoinnista. Tiesi, että sä tajuisit. No totta kai.
sä sit pääst pakoon? No, Helena ja Sebastian tuli etsiä Sergeit. Ne vapautti mut sieltä. Mä olin ihan yhtä shokis kuin minäkin. Vähemmästäkin. Mitäs mä tulisin kotiin pitää susta huolta? No ei se käy. Ei niin kauan, kun se saakeli hullua vapaalialalla. Eipä hän tarvi sunkaan enää esittää mukavaa Mariannalle. Jotain hyvää sentään. Jos vaan Sergei saanut kuristaa sen mielipuolen. Me voidaan vaan haaveilla siitä. Me homehdutaan tämän loppuikämme. Tai sitten päästään piankin pois täältä. Janne ja Sergei kappas Marianna, koska ne on tainnut, mistä on kyse. Ne kaksi ei tule luovuttaa, niin kuin meidät on löydetty. No sä saatat kyllä olla oikeas. Sergei on nyt vapaana. Se pystyy narauttamaan Mariannan. Tämä on sille Annekin apuna. Juhlitaanko mä kenties mun synttäreitä? No hei. Vaan sen takia, kun Helena soitti mulle. Se kertoi, että Sergei on joutunut takas suljetulle osastolle. Ja Annekin oli niin pahoillaan, kun se oli kuunnellut se hourailuja. Eli nyt te mun pikku lemmikit tuotte tää niin kauan kuin mä haluan. Eli toisin sanoen kukaan ei eti teitä. Te ootte nyt viemässä ihan väärää tyyppiä hoitoon. Tuossa yläkerrassa asuu se... Janne. Jos sä yhtään välität siitä elämässä naisesta, niin eti se nyt käsin sen niin liian myöhäistä. Kuulitko? Mäis lepäilee nyt hetkiksi vaan. Eikö Anne tosiaan kertonut sullekaan mitään? Se käski mun tulla nopeasti paikalle ja sanoi, että sillä on tärkeitä asiaa. Sama homma. Se ei ole varmaan vaan saanut ylipuuttua taleen johonkin se idea nyt syrjittää meitä. No, mitäs asiaa sulla oli? Älä kairuta Jirjon takahuoneessa. Mä haluan, että sä kuulet tästä yhtään mitään. Mä tarvin tää jeesiä. Mihin? Lauri ja Eliaksen pelastamiseen. Ai niiden lemmen lomalta? Ei vaan sieltä, mihin ikinä Marianna onkaan jemmannu. Siis mitä? Siis mä oon saattaa varmaan, että se hullu emmä pitää niitä vankina jossain. Joo. Janne heitti kyllä aikamoisen story. Mitä luulet, paljon oli värikynää? Ihan riittävästi. Mitä järkeä siinä on, että Marianna kidnappaisi Larin ja Eliaksen? Ja Heidin. Niin. No, mitä ootte mieltä? Kuulostihan se kyllä aika kaukaa haetulta. Sä oot asunut pihlaakadulla niin pitkään, että sä oot varmaan nähnyt paljon oudompikin juttuja. Koko paikka on se perpunakolmio. No, onko sulla annettakaan todistettu? No, ei vielä, mutta Sergei on jäljellä. Ja eikö teistä yhtään auta, että kukaan ei kuulu yhtään mitään jätkistä Heidistä? No okei. Okay. Missä Sergei on nyt? No se vietiin takas hulloja huoneelle, mutta sekin on Marianna yksi huoneista. Se onnistuu peittämään jälkensä niin hyvin. Mä uskon, että Sergei on vakuuttunut olevansa oikeassa, mutta tossa tilassa se kyllä pystyy manipuloimaan muitakin. Se ei olisi pystynyt manipuloimaan mua jotenkin. Kannattaa sitä ainakin miettiä. Molempien jätet lähti sanomatta sanaakaan. No arvaa nyppiikä. Mutta tollaista tapahtuu. Valitettavasti. No, okei, mietitään tää koko homma alusta nyt. Janne. Tuu Esa. Mä hoidan tän varmasti yksin. Voit oikeesti olla noin sinisilmänä, että sä uskot Sergeen juttui. No kerro mulle, miten kolme tyyppiä katsoo kaikki yhtä aikaa. Ja sanomatta sanaakaan.
No kyllä Heidi sano. Hei, mä oon tosi pahoillani, ettei se jättänyt sulle mitään rakkauskirjettä. Ei tässä nyt ole siitä kyse. No mistä sitten? Mikä hemmetin syy mulla olisi oikeasti kidnapata mun oma paras frendi, mun serkku ja joku naapuri homopoika? No soita sit Heidille, anna mun puhua sen kanssa. No jätät sä sit mut rauhaa? No jätän. No selvä. Se ei kyllä tuu todellakaan tykkää tästä. No moikka, onks paha paikka? Hei, Janne haluis puhua sunkaan. Se jätä mua rauhaa. Joo, kiitos. No moi, sori et mitään enää. Mulla on oikeesti pakko saada puhua sun kanssa. Hei, haloo, onks se ketään? Heidi. Ja täällä ei soo ketään. Onks se päivittynyt jo? Joo, mutta tämän mukaan Janne on edelleen Aaltosilla. Ootko sä varma, että toi GPS toimii? No toivottavasti. Kunhan Janne vaan ei ole pudottanut sitä lähetintä taskusta mihinkään. Mä en kyllä vieläkään ihan tajua, että miten Marianna olisi onnistunut kidnappaamaan 3 ihmistä. Niin ja nyt vielä Janne, jos sen suunnitelma toimii. Mut jos se on täysin seonnut, niin sillä voi olla uskomaton tahdonvoima. Tai mitä Sebastian oli vaan oikeassa ja Elias ja Lari on vakarannut johonkin kahdesta. Niin minkä tiedon Marianna tosi innokkaasti vahvisti. Eihän me tässä mitään hävitä. Jos Janne oli väärässä, se tulee kohta takaisin. Ja jos ei? Sitten toivotaan, että tämä koiratutka toimii ja näyttää, mihin Marianna vie Jannen. Sitä kautta me löydetään ne kaikki muutkin. Mitä ne oikein tekee siellä? Miksi Janne on vieläkin Marianan luona? Jos se yrittää puhua sille järkeä. No joo, tuntuu olevan aika iso urakka. Tai sit Marianna on jo kolkannut Janne ja odottaa yötä. Eihän se voi keskellä päivää sitä minnekään kuljettaa. Tää alkaa olla ihan päätöntä touhu. No onhan tää aika erikoista. Joo, mulle riitti. Mitä nyt? Se on Marianna. Onko se yksin? Mitä se tekee? Se on mun sissi. Janne ei tullut ulos sieltä. Hänen puhelin meni taas vastaan. Ei ole mitään järkevää syytä, miksi se jäisi yksin Mariannalle eikä avaa meille oveen. Mitä me nyt tehdään? Emme voida loputtomiin tässä odottaakaan. Janne! Jos Jannen puheessa oli perä, niin se on voinut tehdä sille ihan mitä tahansa. Ai meinaat sä, että se ei tuu ulos siksi, koska se ei pysty. Eiköhän me tällä yksi ovi saada auki. Pitäisikö meidän kuitenkin pyytää se huoltomies avaamaan? No mitä mä sille selitettäis? Että täällä on kidnappaus käynnissä, voitko avata oven? Se soittais vaan poliisit. No mut ehkä se olisi ihan hyväkin juttu. No sitten panis vaan meidät rautoihin. Janne saattaa olla tuolla hengenvaarassa. Meidän on pakko saada toi ovi auki ennen kuin Marianna tulee takas. Täällä. Janne. Ei se ole täällä. Missä se sitten on? Entä jos Janne on sittenkin pudottanut sen lähettimen? No miksei se sitten tullut takas meidän luo? No jos Marianna löysi sen, se on heittänyt sen vaikka roskiin.
No tutkitaan kaikki roskikset. Jos on heitetty pois, niin soitetaan poliisista. Hei, täällä on vielä yksi huone, joka on lukossa. Mä luulin, että se oli joku siivouskomero. Kohta se selviää. Niin nyt, Janne, please herää. Sano nyt, että se on kunnossa. Marianna Täpposen. Se hengittää. Janne tulee samanlainen vihannes kuin siitä Selinasta. Turpaki, et selitä mitään tollasta. Kyllä se selvii. Mikä toi on? Marianna. Se on taas keksinyt jotain sairaasta. Mitä helvettiä? Lari, oot sä kunnossa? Joo, mut Janne ei. Tuu päästään meidät irti. Marianna voi tulla koska vaan takaisin. Näittekö te mitä Jannelle tapahtui? Ei. Se oli tajuton, kun Marianna toi sen tänne. Mut miten ihmeestä edes löysitte meidät ja missä me ollaan? Ettekö te tiedä, missä te ootte? Me ollaan sun kotona. Saatko tää Marianna huone? Emme kyllä saa näitä irti. Soita poliisit heti! Pyydä samalla ambulanssi. Miksi Janne ei herää? Varmasti. Siellä on iso ruuhjapamma. Kallo saattaa olla murtunut. Kiitos, että pelastitte meidät. Kiittäkää Janne. Se sai meidät uskoa, että Marianna on kaiken takana. Ja keksi keinon, miten me löydetään teidät. Se hommas, tämmösen koiratutkan, jota voi seurata kännykällä. Se halusi siitä ruveta syötiksi. On se vaan rohkea äijä. Mut eiks kukaan muu ihmetellä, että missä me oikein ollaan? Marianna valehteli, että te kaksi olette lähtenyt lemmenlomalle ja että Heidi on mennyt Englantiin vaihtoon. Ja ne tuntui ihan loogisilta selityksiltä. Mä menin poliiseen vastaan, että ne osaa tänne. Ei kiitti vielä tästä illasta. Ilman sua olisi ollut pulassa. No ei mitään, mä tykkään auttaa. Ja mä oikeesti rakastan tuota ruumia. No sen kyllä huomaa. Jos kaikilla olisi noin hyvä asia, niin mulla ei olisi mitään. Pitäisi vaan alkaa etsiä uusia työntekijöitä meidän tästä tilalle. Olis se Haukkalakin voinut ilmoittaa, että aika vähän ennenkään. Tila. Siirki. Mitä tää tapahtuu? Ne vangit on vielä tuolla! Siis mitkä vangit? Tesse teikä... Marianna! Onks se täällä? Onks Marianna täällä? Siis me tultiin just duunille, mä en tiedä yhtään mihin se katosi. Ja se kidnappoja vielä täällä! Nopeasti ennen kuin se karkaa! Kuka on kidnappattu? Päästä kiiri vähän. Mitä tää tapa? Mikä Jannella on? Nyt ei ehdi. Hei, ihana, sä oot siinä. No siis, miten sä oot siinä? Sulla pitäisi olla Englannissa. Ja siinä, voisko nyt joku selittää, mitä tää tapahtuu? Marianna kolkkas meidät. Ja sulki tonne se huoneeseen. Siis, miksi? Koska se halusi elää mun elämää ja olla minä. Mä oon vankina mun omassa kodissa. Yrittäisit syödä? Ei pysty. Jos ruoka ei maistu, niin koittaisit juoda edes jotain. Mä suosittelisin, että te kaikki käytte sairaalassa tarkastuksessa sitten, kun jaksatte. Mites Janne voi? No se on hyvissä käsissä. Huolehtikaa te nyt ensin itsestänne. Voit sä jäädä katsomaan, että kaikki on kunnossa. Soitat sit mulle, jos tulee jotain. Jos te tarvitte ihan mitä vaan, niin löytyykö se?
Marianna on kadonnut, kun tuhka tulee. Kai sit on haku päällä. Joo, tietenkin. Noin kutsu just lisää apuvoimia ja mä sanoin niille, että käy tsiikaa vielä muussa. Eihän se nyt ole voinut vielä kauas ehtiä. Sitähän mä just pelkää. No sama täällä. Entä jos se olis sä kellaris piilossa? Ja tulee heti, kun noi poliisit lähtee. Ei se on niin tyhmä. Oletteko te nyt tajua, että jos on muutenkin niin raivona ja sekasin, niin sä voi tehdä ihan mitä vaan? Hei, ei sitä nyt. Mä oon taas on turvalla. Pitäisikö sun mennä himaa kertoa Sofaille, mitä on tapahtunut? Paistaa tulla mun mukaan. Joo, tietty. Soittakaa, jos kuulette jotain. Mä lähden tästä suihkuun. Koita jaksaa. No joo joo, tullaan tullaan. Voi faija. Elias. Missä sä oot ollut? Se on juostu ympäri kaupunkia sun perässä. Et oo mitään ilmoittanut itsestäsi. Mä olisin ilmoittanut, jos mä olisin pystynyt. Elias! Mulla on ollut kauhean ikävä sua. Niin mullakin sua. Mitä? Anna nyt kuulua. Miksi sä olisit soittanut? Elias on ollut vankina tän koko ajan. Ja Heidi ja Lari myös. Mitä jumalauta? Marina oli rakentanut Aaltosille jonkinnäköisen pankikopin. Se on ihan sekasi. Tietääks poliisit tästä? Joo, ne on sen perässä. Miksi Marianna kaappas sut ja Larin, jos kerran Heidi on sen kohde? Me päästiin liian lähelle. Ja me uskottiin, että se homma Sergeen hoitoa. Ei jumalauta, siis Sergei on ollut koko ajan ihan oikeassa. Mä oon uskonut mieluummin jotain sekopää ämmää, ennen kuin omaa veljeeni tai omaa poikaa. Se oli tosi uskottava. Ja huolellinen. No, mutta ei se uponnut suhun tai Kalle. No Janne meidät vakuutti. Jos se ei olisi roikkunut meidän perässä kuin joku terrieri, niin mekin oltais vaan luultu, että noin karkas johonkin kuhertelee. Ja mäkin kesken Janne ei pysy erossa Mariannasta. Luojan kiitos, se ei uskonut mua. Mä hyvitän tässä olla jotenkin. Sergeille. Mä homman sen himaa. Sitten mä etin sen ämmän käsin jostain. Meni sen minne tahansa. Anna poliisien hoitaa noi hommat. Mut kiva kuulla, että sä vihdoin uskot mua. Oliver halusi tulla vielä sanomaan hyvää yötä. Otan sen aamuyöltä, kun mä herään. Mä lupaan. Mies nukkumaan nyt. Hyvää yötä. Hyvää. Kiitos. Ja sori, kun tää nyt meni näin. Kyllä me ehditään jatkaa siitä, mihin me jäätiin. Sua tarvitaan nyt täällä. Hyvää yötä. Onneksi oot kunnossa. Miska, pitäisikö sunkin lähteä samaan matkaan? Näyttä sitten lisää huomenna. No, mä haluaisin jutella Eliaksen kanssa. Nyt heti. Elias on aika väsynyt. Kaipaa varmasti oman sänkyyn. Eikö kyllä me voidaan puhua nyt? Mä oon sen Miskalle velkaa. Sisään. Ai moi. Miten meni? Hyvin. Mä oon ihan kunnossa. Hienoa. Meidän varmaan pitäisi puhua. Mä taidan tietää sun asian. Sit sä taidat tietää, mitä musta tuntuu. Mä oon oikeesti tosi helpottunut siitä, että sulla on kaikki hyvin. Mut ei se silti vähennä tätä paskaa fiilistä, mikä mulla on.
Sori. Eikö sulla mitään muuta sanottavaa? Mä oon ollut just viikkotolkulla. Kaalittuna seinään. Mä oon ollut nälissä, niinkä mä oon pystynyt nukkua. Sori vaan, jos juttu ei oikein kulje. Mä en tajua, mikä muuhun meni. Mut jos tää oli tässä, niin mä ymmärrän kyllä. Sitäks sä haluut? No et sä sitten vai? Mä oon aikuinen ihminen. Mä tiedän, että välillä sitä tekee asioita, joita katuu. Ei maailman tarvi siihen kaatua. Eli tarkoittaako tää, että sä annat anteeksi mulle? Sovitaanko, että katsotaan päivä kerrallaan? Sopii mulle. Miksi sä menit sen kanssa änkyyn? Onks Lari sulle vieläkin niin tärkeä? Tai siis... tärkeämpi kuin mä? Asia selvä. Se on sit siinä. Mä oon oikeesti tosi iloinen siitä, että sulla on kaikki hyvin. Vaikka ootkin tollanen kusipää. Ihanaa, että sä oot kotona taas. Me ollaan oltu susta huolissamme. Joo, joo. Elias on kokenut aika kovin. Mitä sulle on sattunut? Marianne piti mua vankina. Ei voi olla totta. Se Emma on ihan umpihullu. Sillä oli Heidi ja Lari kanssa. Se tossa alakerran aaltosilla. Siis koko tän ajan? Mutta miten kukaan ei ole huomannut mitään? Sano se. Miten me ei huomattu mitään? En ole tätä ikinä anteeksi itselläni. Enkä minä. Voi kultaa. Mä luulin, että mä kuolen. Nyt sä oot kotona ja me pidetään susta huolta. Tarjosko ne siellä sairaalassa kriisiapu sulle? Mä oon ihan ok. Jos sulle tulee painajaisia tai muuten ahdistaa, niin... Äiti, eiköhän kaikki palaudu ihan ennalleen. Saa nähdä. Miten Marianna sai hankittua semmoisen lamauttimen? No netistä nyt saa ihan mitä vaan. Pitäisikö sun kuitenkin käydä tarkistuttamassa lääkärissä, jos siitä jäi jotain pysyvää? Kalle tutki mut jo. Mä oon ihan kunnossa. Paitsi et Miska jätti mut. Tällaisella hetkellä. Aika reilu vetoselta jatkalta. Ihan sama. Mä nyt vaan jaksa kelata sitä. Nyt teet sit just niin kuin se lääkäri sanoi. Oot ihan iisisti. Katsellaan sitä kouluun menoa joskus myöhemmin sitten. No joo joo. Mä haluun vielä rauhassa miettiä kaikkea tapahtunutta. Mitä tapahtui siellä vankina ja sen jälkeen myös. Eikä täällä taas joku tilanne. Ehkä kytät vielä tutkii tätä tapausta. Oi. Se kunnossa. Sergei katkaisi välinsä muuhun. Se ei anna anteeksi sitä, että me toimitettiin se hoitoon. Päästäkää mut pois! Oikeesti päästäkää mut pois! Mä ohjeesti kuulut tänne! Ei! Oikeesti! Päästä mut pois! Mä oikeesti kuulun tän! No
nyt sun ei enää tarvitse huolehtia, että toi hullu tulisi vastaan. Tuon naisen takia. Mä menetin mun poikani. Sä taidat toivua siitä kidnappuksesta ihan mukavasti. Joo. Musta pidetään hyvää huolta. No te osaatte ainakin ratkaista ongelmat niin kuin aikuiset. Hyvä, että se psyko saatiin kiinni. Tai siis, ehkä sun serkku saa nyt apua. En mä usko, että se menisi näin pitkälle, vaikka tiesinkin se ongelmista. Pääasia, että sä ja muut selvisitte ehjin nahoin. Ei oltaisi selvitty ilman sua. Et kiitos vielä kerran.